Let's go! Mä juon suihkuvettä, kun se on niin makoisaa. Minä käyn suihkussa joka ilta, mutta silti minun jalat haisee, vaikka niin kaikki sanoo, mutta minun mielestä ne haisee hyvälle. Ja minä tarjoan kaikille lasin vauhtihirmua. Tulkaa juomaan sitä, niin saatte joskus ES:n, jos haluatte. Mulla ei oo varaa ES:n, koska mä oon köyhä. Mä oon köyhä, kun minulla ei oo muuta kuin 40 senttiä. Ja vauhtihirmua ja kaikkea muutakin juotavaa ja oma YouTube-tili, jonka nimi on FTS Jonne. Se on maailman paras. Noniin.